No niin, Vellu TV täällä Tennarilla Mikan ja Matin seurassa. Ja mulla on ihan ensiksi tämmönen perustavanlaatuinen kysymys, että kumpi on teistä majakka ja kumpi on perävauva? Vasta. Mä luulen, että tää on majakka. Mä olen perävauva. Olisiko vähän perustelua, että onko se pelkästään nämä? Ja taas perävaunu ei ehkä sovi siihen, että sitä yleensä vedetään perässä. Se on niinku liikaa. Yleensä kattilaikki saattaa vähän vilkkua päälle. Ehkä siinä, että majakka on majakka on paikallaan ja mulla vetää ne pyörittää vähän liikaa. Te olette tässä pari vuotta nyt voisitko sanoa toisistanne sellaisen puolen, mitä toinen pystyy paikkaamaan kentällä? Jos vaikka saa olla. Siis sitähän mä oon tosiaan hidas ja kankee, mikä jalalla ainakin auttaa mua. Sen mä ainakin itse missä Matti ei saa meiltäkin päin. Joo, ja Savo on paljon parempi mua rakentaa ja tekee peliä, eli se jääkin useimmillaan Savon harteeseen. Ja sitten pyrkii auttamaan siinä, minkä joskus ehkä joutuu tulee alaskin vähän olempaa. Tosiaan, kuten sanottu, monta peliä on mennyt yhdessä kentällä ollessa. Olisiko outoa, jos toinen ei olisikaan pelissä, jos pelaisi jonkun toisen kanssa, vai onko se outoa? Kyllä se ainakin alkukaudesta harkkapeleillä pelattiin ja ei ollut samassa pakkipäissä, mutta kyllä se ero huomasi. Viime kaudessa pelattiin yhdessä ja siinä kyllä hetki menee, että sitä tottuu tavallaan uuteen kaveriin. Taitaa se paitsi. Niin on joo, mutta koko ajan reenaa sama kaveri kanssa, on tietysti varmaan erilaista. Itse en ole pelannut kertaakaan kenenkään muuta. Savolla taitaa yksi peli, kun itse en pelaa sitä. Silloin oli harkkapelissä No nyt on tosiaan sitten tulossa 5. päivä Happea vastaan ja Happeella on tuossa 4 tappiota alla ja teillä taas vähän enemmän voittoja sitten siinä. Onko tulossa helppo ilta puolustuspäivä? Varmasti ei ole tulossa. Meillä on vähän pitempi pelaamattomuus kuin Happeelle. He pelasivat kapipeli kuitenkin, että varmaan siinä tosi pikkasen valmiimpia siihen peliin. Se on taitavia jätkiä, nuoria, nopeita, liukkaita kavereita, en usko, että on varaa löytää siinäkään pelissä. Onko ketään hyökkääjää ja halutaan näkee sillä silmällä, että on? No en mä tiedä, mutta kyllä karkkipussi viimeissuolta voi vähän kiusata siellä, kun se sattuu siellä pyörii meikäläisen lähelle. Sitten mä voisin nähdä mitään tarkkaa. Selvä, kiitoksia. Kiitos.